ensimmäinen välierätaisto takana ja se meni tutolle 2-3. Kuunnellaanpa valmentaja Kompa. Mika Lehto, hyvä. 59 minuutin kohdalla huomasin, että tulee maalipeli. Ja niinhän sitten sit tuli. Roikuttiin mukana, mutta oli meilläkin paikkoja, mutta niin oli vastapuolellakin. Että yllättävän tasasta vääntämistä ja kääntämistä edes suuntaan. Että jylkkeilytermiä käyttää, niin tämä oli vähän semmoinen tunnusteleva tapahtuma. Että todennäköisesti tämä sitten tästä lähtee etenemään. Mutta kyllä meille kelpasi tuo voitto, ettei tietenkään yli eikä ympäri pääse. Että oikein hyvä. Keskiviikkona jatketaan. Hyvä. Kiitos, Petri. No joo, eihän. Totta kai tappio on tappio, mutta että joukkue teki miehen työn tänään. Ei voi syyttää eikä voi sormella osoittaa. Että paljon pelin sisällä niin opittiin asioita ja ei ollut ihan täyttä tietoa siitä, mitä vastustaja tulee tänään tekemään, millä tavalla tulee pelaa. Että niitä peliä, mitä katsottiin vähän alta pois, niin piti varautua vähän moniin asioihin. Ja silleen, niin kuin, jos ajattelee, että on 7 pelin sarja alla ja miten hyvin joukkue pystyy tänään ottaa pieniä taktisia asioita vastaan, niin se on hyvä merkki niin kuin jatkoa ajatellen. Ja toinen iso asia se, että 4 kentällä kuitenkin pystyttiin paiskoon tämä peli ihan hamaan loppuun asti. Että jos joku hyökkääjä valittaa tänään, ettei saanut peliaikaa, niin sitten ei ainakaan valmentajana pysty enää parempaa. Että tosi tärkeää, että niin kuin pystyttiin jakaa tuota rasitusta, kun tässä nyt allakin pelejä on. Mutta että, niin kuin Ika sanoi, niin maalipeli ja pomppu sinne, pomppu tänne. Ja tänään se meni näin kai ja ei laiteta päätä säkkiä, vaan lähdetään jatkaan taivalta sitten keskiviikkona Turun suuntaan. Kiitos. Sitten kysymystä puheen. Molemmille vaikka yhteisesti silleen, runkosarjassa tuntuu, että molemmat tuntee toisensa niin hyvin ja pystyy hakkeroimaan niin kuin toisen systeemejä. Niin oliko se tänään sitä? Ei ollut kyllä. Ja nyt tuon Peten tunne niin hyvin, että ei me oikein tiedetty mitä odottaa, mutta niin ei tiennyt KKK. Et sen takia tämä oli vähän semmoinen ensimmäinen 3-minuuttinen, niin ei edes lyöty niin sanotusti nyrkkeilytermeisesti. Sparrailtiin ja nyt se vissiin yksi lyönti tuli meille. Siinä oli molemmilla varmaan, niin oli molemmilla joukkoilla oli vähän ennakko-odotusta, että mitä helvettiä se oikein tapahtui ja millä tullaan. Et kun me ollaan alkukaus vedetty 9 miljoonaa eri systeemiin, niin ja niin on heilläkin vaihtunut kaiken näköisiä juttuja. Et siellä on tosi vaikea löytää KK:lta niitä määrättyjä juttuja ja olla sitten varma. Enkä usko, että tästäkään nollasta saadaan. Oliko liian pitkä vastaus? Tyhjentävä. Ei muuten saa lehti kiinni. Kiitos.